jotka tänne jää niinku jää liikkeelle, että... Sinä ainakin voisit ehkä... olla pois. Aha! Jos siellä on joo. Kyllä mä tiedän mitä siellä on. Kyllä mä tiedän mitä siellä on. Mä oon käynyt siellä. Voi vitun! Ei saatana. Kyllä mä tiedän mitä siellä on. Kyllä mä tiesin mitä siellä on. Kyllä mä tiedän mitä tuolla on. Kyllä mä tiedän mikä toi on. Voi jumalauta. Ei saatana. En vitussa haastaa tota. En vitussa haastaa.